Hei ja oikein kivaa aamupäivää. Me ollaan jälleen kerran astrologian äärellä. Vähän oli tekniikan kanssa äm, tuota, ongelmaa tässä, eli tuo normiajastaminen oli nyt mennyt niin, että se olisi tuonne kello 11 mennyt, mutta enhän mä silloin mitään lähetystä aloita, vaan kello 10 normiaikaan. Yritin tuossa nyt laittaa kaikille kanaville myöskin lähetyksestä infoa, että hei hei hei, huomatkaa tässä kun puolen jälkeen huomasin, että ajastus ei ihan pitänyt paikkansa. Jotenka mennään kuitenkin ihan normitahtia. Toivottavasti löydätte paikalle tänne tätä lähetystä katsomaan. Katsotaan ihan ensi alkuun, mitä tässä lähetyksessä on tiedossa. Elikkä sä voit soittaa tähän astrologian äärellä suoraan lähetykseen ja pyytää sitä oman syntymäkartan yksilöllistä tulkintaa, joka on juurikin niin uniikki kuin sinä itsekin olet uniikki persoona. Ja mitä tuohon sitten tarvitaan, jotta se kartta on oikeasti yksilöllinen? No siihen tarvitaan tietenkin sun syntymäaikatiedot, eli päivämäärä, jolloin olet syntynyt, kellonaikoineen, paikkakunta ja niin, vuosilukuneen piti sanoa, kellonaika ja paikkakunta, jotta oikeasti saadaan kaikki ne huonepositiot, huonekärjet myöskin paikoilleen. Ja sitten siitä tulee juurikin siitä yksilöllisyydestä tai siitä tarkasta kellonajasta ja paikkakunnasta tulee se yksilöllisyys. Niin huonejaosta me tiedetään, missä kohtaa on tämä mikäkin planeetta, missä kohtaa ne akselipisteet on, ja sitten ne kertoo meille taas jälleen kerran meille astrologeille, mitä me voidaan sanoa siitä huoneesta tai niistä akseleista, miten ne värjäytyy juurikin sen mukaisesti, mitkä planeetat niitä hallitsee. Eli me ei katsota vain ja ainoastaan, että nyt tämä on vaikkapa nousupiste on Oinaassa, niin me sanotaan, että okei, oot sitten temperamenttinen, lähdet liikkeelle tosi suurella voimalla puskemaan heti alussa jo kovaa vauhtia eteenpäin, vaan me tiedetään, katsotaan sitten myös, mitä siihen Marsiin liittyy, niin poispäin. Syntymäaikatiedot siis tärkeät. Syntymäkartasta voi lukea monenmoisia asioita. Sieltä voi lukea vaikkapa, että minkälainen persona olet. Sinne voi katsoa sitten siitä syntymäkartasta ajankohtaisia teemoja, niin laitetaan transitit siihen päälle, eli nämä tämänhetkinen tähtikartta siihen päälle. Katsotaan vähän niin kuin synastrian tyyppisesti sitä tämän hetken tähtikarttaa verrattuna sinun syntymäkarttaan ja saadaan sieltä niitä ajankohtaisia teemoja, niitä juttuja esille, jotka on juuri tällä hetkellä kovinkin voimakkaasti esillä sun elämässä. Eli me nähdään esimerkiksi yksi tärkeä juttu, mitä astrologit aina noissa transiteissa katsoo tietenkin on, missä Saturnus tällä hetkellä pyörii, missä kohtaa syntymäkarttaa ja niin poispäin. Sitten voidaan katsoa tietenkin auringonpalukarttaa. Siitä mä tykkään todella paljon. Se on sellainen hyvä metodi, jolla me nähdään vuoden pääteemat, mistä me nähdään tietenkin nämä hitaiden planeettojen transitit auringolle näkyy sieltä myös. Se on itsestäänselvyys, mutta myös paljon muuta, esimerkiksi minne se fokus jotenkin kuuluisi nyt asettua ja millä tavalla sä ehkä katsot sitä maailmaa tämän vuoden aikana, kuluvan vuoden aikana tai tulevan vuoden aikana. Ja nyt puhutaan enemmänkin vuosi sitä syntymäpäivästä eteenpäin, se vuoden jaksot seuraava syntymäpäivään, eli ei niinkään tammikuun ensimmäisestä päivästä, ellei sitten ole syntynyt
vaikka joulukuun viimeinen päivä tai tammikuun 1. tai 2. päivä, niin sitten se voi olla oikeasti siitä tammikuun 1. päivästä lähtien. Tietenkin ihmissuhdepuolella synastriakartta, mutta myöskin se Davisonin kartta tai miten mä saksankieliseltä osiolta sitä kutsun combine-kartaksi. Se on todella hyvä väline, työväline nähdä, millainen se parisuhde on. Kun taas synastriasta me nähdään enemmänkin se, että miten 2 ihmistä vaikuttaa toisiinsa, millä tavalla he vaikuttavat toisiinsa, mitä he toisissaan triggeröivät. Näin. Chat on auki tietenkin. Siellä on jo Pirkko ensimmäisenä näemmä laittanut viestiä. Aurinkoista huomenta kaikille. Uusi viikko taas alkamassa. Niin on ja onneksi aurinkoisin energioin, koska se tuottaa sitten mielelle myös mulla ainakin virkeyttä ja siitä tykkään erittäin paljon. Valora myöskin aurinkoista maanantaita Jaana ja muut toivottaa ja Oona-Maria. Hyvät huomenet Jaana ja kaikki seuraajat myöskin toivottaa. Ja näin mä tiedän, että olette löytäneet tämän striimin, vaikkakaan se ajastus ei mennyt ihan nappiin. Taas opin sellaisen, että ole vielä tarkempi. Tsekkaa vaikka edellisenä iltana vielä, että kaikki on kunnossa ja tee sen mukaisesti sitten muutoksia, jos tarvitaan. Anne myöskin lumisia huomenia kaikille toivottaa. Toivottavasti tulee joku tuota YouTuben kautta myöskin katselemaan tätä lähetystä, live-lähetystä, jotta saan siitä sitten vinkkiä, että sielläkin kaikki toimii. Vasen puolelta ainakin olette löytäneet tämän lähetyksen ja se on hyvä juttu. Ainakin jostakin löytyy. Elikkä lähdetäänpä sitten katsomaan, kun on maanantai, niin me kurkataan tänään tietenkin ennen tämän päivän kartan energioita, me kurkataan tuonne Void of Course-kuun puolelle. Mä otan tuon tekstin tuosta chat-tekstin pois, niin nähdään koko taulukko. Elikkä kuu lähtee tänään, tai on ollut tänään Void of Course vaiheessa tuolta kello 6:09 asti kaksosten merkissä ja tarkoittaa sitä, että tuolla ennen kuin se tuonne ravun merkkiin siirtyy kello 10:50, niin se käy tyhjää. Ja tämäkin voi olla yksi syy, minkä takia tuo ajastus sitten meni, miten meni. Seuraava Void of Course-kuuvaihe tulee olemaan keskiviikkona kello 13:20. Ravun merkissä lähtee käymään siis kuu tyhjää ja kello 15:51 asti, kunnes se sitten leijonan merkkiin siirtyy. Ja sitten me mennään jälleen 2 päivää eteenpäin, eli me ollaan perjantaissa 22.11. kello 15:15 leijonan merkissä lähtee käymään tyhjää ja onkin aika pitkän ajan koko iltapäivän ihan sinne keskiyön jälkeiseen aikaan, eli seuraavan päivän lauantain aamuyötunneilla, ei taida olla keskiyön tunneilla, kello 1:01 asti käy sitten leijonan merkissä tuo kuu tyhjää ja silloin 1:01 lauantai yöllä niin neitsyön merkkiin tuo kuu siirtyy. Sitten ollaankin jo ensi viikon maanantaissa. Meillä on 2 maanantaita peräjälkeen, jolloin lähetyksen aikana kuu käy tyhjää. Pitääkin olla ensi maanantaina sitten erityisen tarkka, että kaikki teknisesti onnistuu, sillä ensi viikon maanantaina kello 7:35 kuu lähtee käymään tyhjää ja ihan sinne tai puolen päivän aikaan kello 13:20 siirtyy sitten vaan merkkiin. Nyt pieni hetki, mä laitan tuonne noin, mites mä saisin tämän kerrottua tuonne YouTubeen, että lähetys kyllä niin. Noin. Tuolla tuli yksityisesti muutama viesti. Elikkä YouTubessa näköjään ei ole lähetys vielä lähtenyt käyntiin. Se toivottavasti tulee sitten myöhemmin sinne.
tai sitten mä lataan sen sinne erityisesti. Tämä on hurjaa, kun tällaisia tapahtuu, mutta aina välillä näin on. Siellä Sari sanoo myös moikka tähän aamuun ja aurinkoista huomenta kaikille. Ihana valkoinen lumi valaisee näin pimeään aikaan. Kivaa ja energistä päivää kaikille. Se on totta, valkoinen lumi on kyllä semmoinen valonlähde aina. Se on kivaa, enemmän ehkä tämä synkkyys, kun mustaa, harmaata on sitten se, joka tuntuu jotenkin vetävän myös energioita alas, mutta onneksi meillä on täällä etelässä myös, vaikkei sitä valkoista lunta vielä ole, niin meillä on kirkas taivas ja näin saadaan sitten vähän nautittua tästäkin heleästä energiasta. Nyt tuntuu menevän äänikin sitten vähän pieni hetki. Noin. Mennään sitten ohjelmassa eteenpäin, eli tämän päivän kartta on meidän teemana ja mä laitan sen tuohon nyt itsellenikin näkyviin. Eli Skorpionin energiassa vielä mennään tässä päivässä. Meillä on sellainen reilu 5 päivää vielä Skorpparin energiaa. Tietää, että tällä viikolla katsellaan Jousimiehen merkin energioihin jo tuossa, olikohan se jopa keskiviikkona, en muista, pitää katsoa vielä kalenterista sitten. Tai taitaa olla, me nähdään se tämän lähetyksen lopulla sitten. Mutta Skorpparin merkissä nyt vielä mennään. Uranukselta tulee auringolle 1 asteen tarkkaa oppositiota. Tämä tuo tällaisia yllättäviä käänteitä. Tekniikka voi prakata niin kuin mulla tänä aamuna sitten tapahtui. Kaikki muu on mennyt hyvin teknisesti, mutta lähetyksen ajastus ei sitten olekaan oikein toiminut, mutta näitä voi tapahtua ja semmoisia yllättäviä juttuja, joissa meidän pitää oikeasti olla joustavia ja laittaa vähän niitä älynnystyröitä nopeaa tahtia liikkeelle, pystyä nopeasti yhdistämään kaikenlaisia. Mä itse asiassa ennen tätä lähetyksen alkua, että kaikkea minäkin joudun sitten teknisesti oppimaan ja nopeasti yhdistämään ja niin poispäin. Eli jos olisi ihan vaan alun alkaenkin tehnyt ilman näitä ajastuksia, mikä on sitten kaikille, se on mulle helpompaa, se on teille katsojille helpompaa, kun vaan klikkaatte sitä lähetyksen vaikka etukäteen jossain lähetyksen kuvaketta, niin sitten pääsette juurikin, kun lähetys alkaa, niin jo linjoille mukaan. Kaikille mukavampaa, helpompaa, mutta pitää oppia juurikin tässä sellaisia, että hei, mä voin joustaa, mun pitäisi olla niin kuin vähän Uranus, Skorpioniin ei välttämättä liity se nopea liikkeisyys ja se sellainen niin kuin, salamana vaihtoehto B, C ja D tsekkaaminen, vaan täällä ollaan ehkä vähän jähmettyneitä näissä 2 merkissä. Mutta tämä Uranuksen oppositio auringolle niin pistää kyllä nyt potkua niin, että hei, nyt ei nukuta, nyt ei niin kuin unelmoida, vaan nyt lähdetään niin kuin tekemään ja sähäkällä energialla juttuja. Tuonne auringolle osuu sitten myöskin, lähestyy muutaman päivän sisässä Pluton sekstiiliä. Pluto on siinä ja siinä, ettei se jo ole tuolla Vesimiehen merkissä tällä viikolla kylläkin, niin pitkälle jo ollaan muistaakseni. Ja ollaankin. Sekstiiliä pukkaa tuolta Plutolta, eli tuolla auringolla on kyllä aikamoista voimaa sitten kuitenkin. Sillä on sitä luottamusta siihen, että mä oon oikeassa kohdassa, oikeassa paikassa, oikeaan aikaan. Ja Neptunukselta sitten tuo Trini tuottaa, se on myös lähestulkoon 1 asteen etäisyydellä auringosta vielä. Kun tuo Neptunuksen Trini sitten tuo sitä luovuutta, eli me pystytään yhdistämään aika nopeasti sitten. Uranus tuo sitä potkua sinne, että nyt ei unelmoida. Ehkä kuitenkin tuo Neptunuksen Trini auringolle voisi tehdä sillä tavalla, että me vaan haaveillaan. Me katsotaan ikkunasta ollut, haaveillaan ja ajatellaan, että voi kuinka ihanaa ja romanttista. Tulee jotain romanttisia ajatuksia kenties mieleen ja tällaisia juttuja. Ja sitten me ei huomattaisi, miten asiat niin kuin voi mennä vähän ohi. Uranuksen oppositio kuitenkin sitten
näyttää sitä, että, ää, meistä löytyy sitä potkua. Ja se tulee se ärsyke ennen kaikkea ulkopuolelta, että se ei ole meidän sisältä kumpuavaa, ainakaan näennäisesti sisältä kumpuavaa oppositiota, vaan tai sähäkkyyttä, vaan se on ulkopuolelta tulee niitä ärsykkeitä, jotka laittaa meidät sitten liikkeelle nopeasti. Ö, Kuu tällä hetkellä tuolla, kaksosten merkin puolella, ja juuri siinä, ettei se ei ole siirtynyt tuonne Ravon merkin puolelle. Sinne Neptunukselta pukkaa vielä tuota, neliötä Kalojen merkistä, käsin ja, meillä voi olla niitä tilanteita niin kuin minullekin tuli ja mä oon just äsken sain tuosta myöskin viestin, että youtubelaiset eivät nyt pysty näkemään tätä lähetystä. Se korjataan sitten lähetyksen jälkeen teknisesti, eli ei hätää. Öm, Neptunuksen ja Kuun välinen, neliö tietenkin tuo sitten semmoista huijaavaa energiaa meille mukaan ja me voidaan olla herkästi myöskin, sinisilmäisiä. Me voidaan olla niin, että me ei oikein, ymmärretä missä niin kuin menee todellisuus, missä joku sellainen, feikki, Me voidaan myöskin oikeasti luottaa sinisilmäisesti asioihin. Tai sitten me voidaan, että joku asia, sotkee meidän, mielen niin tunnepuolelta lähinnäkin, niin että me ollaan jotenkin hämmennyksissä. Meille voi tulla niitä ärsykkeitä ulkopuolelta, jotka laittaa meidät sitten, mm, jotenkin, mitäs mä sanoisin sen, laittaa meidän tunnepuolen niin sekaisin. Mä itse hämmennyn tässä tilanteessa, kun mä kerron tästä, huomaan selkeästi, että, me ei tsekata sitä todellisuutta. Siellä voi olla jotkut aineet vaikuttaa meihin, voi olla, että joku ajatuksen tasolla joku, juttu jää pyörimään mieleen. Se voi olla myös, että meillä on vähän huono uni. Itse asiassa mä nukuin huonosti tän yön, olin pitkään valveilla enkä saanut unta ja oli jos jonkinlaista, häiriötä todella paljon, niin kuin yleensä valo ei niin mua häiritse, mutta nyt oli pakko laittaa siis tosi pimeäksi, että pystyn nukahtamaan. Tällaisia häiriöitä meillä voi olla sitten. Ja sitten voi olla jotain, että unessa on nähty joku uni nähty, joka jää pyörimään mieleen ja laittaa niin kuin, että me ei oikein tiedetä, että missä mennään. Ja tämä on juurikin hämmentävää tunnepuolelle ennen kaikkea. Sitten katsellaan vielä tuonne Merkuriuksen puolelle. Jousimiehen merkin puolella, tuo Merkurius pyörii ja siellähän se lähtee sitten pakittamaankin, vähän myöhemmin. Jupiterin oppositio, tarkkakin, aivan tarkka oppositio tällä hetkellä sinne osuu ja se tuo sitten juurikin siitä, että ajatukset menee sinne tänne tonne ja voi olla, että me saadaan ihan valtavasti kaikenlaista, informaatiota eri puolilta ja me ei oikein tiedetä, mihin meidän pitäisi just tällä hetkellä keskittyä, kun sitä on ihan valtavat määrät. Ja meillä voi olla myös, jos me yritetään keskittyä johonkin asiaan, niin sitten joku häiritsee meitä. Ja se ei tarvitse olla, että meillä pauhaa siellä sitten, radio tai TV lujalla, vaan enemmänkin sanoisin, että siellä on sitä energiaa, että, ulkopuolelta voi tulla joku ääni tai voi olla joku visuaalinenkin juttu, joka häiritsee meitä. Tulee niin paljon samanaikaisesti. Mm. Samanaikaisesti sitten. Venuksen, joka tuolla, Kaurinmerkin puolella aika vakavan tuntuinen on, niin sinne osuu Saturnuksen sekstiili, eli se on tuplasti saturninen, koska Kaurinmerkin puolella ja sitten vielä Saturnuksen, äm, sekstiili sinne osuu, mutta onko se pehmeä? Me ollaan aika vakavia, ehkä suhtaudutaan, romantiikkaankin vähän vakavammin tai
Tai ainakin niin, että me tehdään jotain, niin kuin pyritään siihen, että me edetään näissä asioissa. Mitä tuo Venus sitten sun kartalla mahtaakaan, ähm, symbolisoida, niin, suhtaudutaan siihen ehkä sitten vähän vakavammin siihen teemaan. Ö, Voi olla, että me ajatellaan rahasta vähän tarkemmin suunnitelmallisesti, keskitytään siihen, että ei nyt kuluteta niin paljon, vaan enemmänkin ehkä säästetään. Voi olla, että me säästetään siihen, että me saadaan ostettua jouluksi jotain kivempaa, isompaa, tai sitten, että ensi vuosi lähtee paremmissa energioissa pyörimään. Pluton ja Marsin välillä vielä vaikuttaa oppositio, se on ihan tarkalleen 4 asteen tarkka. Marshan on jo tuolla Leijonan merkin puolella, kun taas Pluto, vielä, Kauriin merkin puolelta, se on sellainen klassisesti sanottuna epäaito oppositio, mutta oppositio kuitenkin. Täällä meidän pitää olla yhä vielä varovaisia. Mä oon huomannut viime aikoina aika paljonkin liikenteessä, että, ihmiset on varomattomia. En ole mitään accidenttejä onneksi nähnyt, eikä ole itsellekään osunut, mutta huomaan, että ihmiset on jotenkin, ne ei niin kuin, tsekkaa tilanteita, ne keskittyy vääriin asioihin. Ja näin mä tuossa viikonloppuna, kun olin Helsingissä, niin näin myöskin sellaisen, että, se pikaratikka oli jotenkin törmännyt, mikä mun mielestä on ihan uskomatonta, törmännyt omaan pysäkkiinsä. Elikkä jotain accidenttejä täällä kyllä on tapahtunut, mutta toivottavasti ei nyt sen isompia. Tuo on myös kovin provosoivaa energiaa. Mä toivon, että tuolla, sotivat osapuolet eivät tee mitään tyhmiä päätöksiä tai sotiviin osapuoliin liittyvät, tahot eivät tee mitään tyhmiä päätöksiä, jotka voisi olla vaarallisia koko maailmalle. Täällä Sirkka on myöskin tullut mukaan. Lämpimät terveiset kaikille. Sari, kertoo: "Nukuin kyllä hyvin, mutta ihmehuolia meinaa nousta pintaan." Tällaista energiaa tuo on todellakin, ja Anne on myöskin paikan päällä, huomenta toivottaa. Ja nyt näyttää todella siltä, että youtubelaiset eivät tänään pääse tätä katsomaan, mutta mä lataan tän sitten sinne YouTuben puolelle myöhemmin. Elikkä tänään jatketaan tuota Skorpioni ja tunteet, osiota, tästä lähetyksestä, ja me päästiin tuonne Neitsyön merkin puolelle viime keskiviikkona, jotenka jatketaan tänään tuosta Vaakakuun merkistä tai Vaanmerkistä, kun Kuu on Vaanmerkin puolella ja Aurinko on Skorpionissa. Elikkä nämä on vierekkäiset merkit. Vierekkäisistä merkistä me tiedetään jo entuudestaan, että niillä ei oikein mitään yhteistä, ne ei oikein niin kuin löydä toisiaan. Niitä on vaikea ehkä tunnistaa toistensa läsnäolo. Skorpioni, joka Kuu on Vaanmerkissä, niin hän on tietenkin ystävällinen persoona, koska Vaakakuu on ystävällinen. Hän on myös konkreettinen ja seurallinen. Tämä Vaakakuulle tyypillinen tasapaino ja harmonia, halu tasoittaa Skorpionin ja Aurinkolle tyypillisiä intohimoisia aaltoja, kun on Skorpioni on tosi järeällä voimalla eteenpäin menevä ja vähän ehkä pakottavankin tunteen kanssa etenevä, niin tämä Vaakakuu tekee siitä sitten vähän semmoisen pehmeämmän tuntuisen. Eli tämä yksilö on kyllä kyvykäs syvään rakkauteen, mutta siellä kyllä jää sitten, vähän arvailujen varaan, koska halutessaan hän voi olla kyllä se enkeli, se vaakamainen, mutta sitten myös se paholainen. Eli hänessä on nämä 2 puolta, jotka on tosi vaikea yhdistää, saada samaan pakettiin. Hän voi intohimossaan tuhota jotain itselleen tärkeää, mitä hän varmasti katuu jälkeenpäin, vaikkei haluakaan näyttää tätä katumustaan avoimesti ulospäin. Tämä persoonan, sisimpään voi olla todella vaikeaa päästä, saada yhteyttä häneen, koska tässä on niin 2 erilaista, puolta hänessä olemassa. Hän haluaa kontrolloida sitä omaa maailmaansa ja sen itsensä kohdistuvia, vaikutteita. Ja näiden kurissa pitäminen onnistuu tältä yksilöltä yleensä
ystävälliseltä vaikuttavan alitajuisen vaikuttamisen kautta. Elikkä toi Skorpionin energia on kuitenkin aina manipuloivaa, muistetaan se. Mutta tämä osaa sitten kuumerkkinsä vuoksi aika ystävällisesti peitota sen, tehdä siitä semmoisen, mm, tämä ei enää ole niin paha kuin miltä tämä ehkä voisi vaikuttaa, sellaisen tuntuman. Elikkä ihmissuhteessa vaakakuun omaava skorpioni on helposti lähestyttävä ja kiinnostunut, joskin hän vaikuttaa osittain sit kuitenkin kylmältä. Ja tässä mä tarkoitan niitä ihmissuhteita, jotka jo tuntee hänet. Mutta hänellä on semmoinen niin kuin loittoneva osuus sitten olemassa myöskin. No entäs sitten sellainen persona, jolla on sekä aurinko että kuu samassa merkissä ja skorpionin merkissä? Tämä viittaa yleensä semmoiseen aika tyytyväiseen luonteeseen, koska tämä elinvoima ja tunteellisuus on samantyyppisiä. Itsetietoisuus ja halu päättäväiseen toimintaan muodostaa yhdessä semmoisen tosi vahvan, järeän, mutta jokseenkin ehkä semmoisen vähän kiinteän tai jämähtäneen yhdistelmän, koska skorpionihan on kiinteä merkki, muistetaan se. Eli semmoista kovin suurta liikkuvuutta tässä persoonassa ei välttämättä näy. Aivan sama, onko tämä nyt sitten uuden kuun aikana syntynyt vai onko aurinko ja kuu sitten jo ohittaneet toisen tai liian etäällä toisistaan. Tämä voi viitata sitten semmoiseen fanaattisuuteen tai liialliseen intohimoon, eli kaikki keskittyy liikaa johonkin tiettyyn juttuun. On se sitten sitä, että hän liian intohimoisesti pyrkii eteenpäin, joka on kaikille muille liikaa. Tämä on se sitten semmoista, mä todellakin pidän kiinni tässä, mä en yhtään anna periksi, semmoista fanaattisuutta. Tämä yksilö omaa valtavan määrän energiaa. Hän on itsevarma ja selkeä, ainakin silloin, kun hänellä on vahva tunne siitä, että hän hallitsee ympäristönsä. Tällainen skorpionin kuun omaava skorpionin salaperäinen karismaattisuus ja intohimo kiehtovat muita. Siellä on kuitenkin ehkä semmoistakin energiaa, että monet sitten pelkää häntä jotenkin ja ajattelee, että en oikein uskallakaan tai haluakaan. Hänelle tyypillinen ehdottoman rakkauden tavoittelu voi kuitenkin lannistaa sitten kumppaniehdokkaita, koska se on niinku semmoista liian intensiivistä. Et se tuntuu jotenkin sellaiselta, painostavaltakin todennäköisesti. Öm, Hänen sielunmaisemassa on äärimmäisen syvää ja siksi hänellä on taipumusta myöskin hautoa asioita. Se on sitä märehtimisenergiaa, mitä hänestä usein löytyy. Sitten kuitenkin emotionaalinen ymmärrys ja luottamus on hänelle ihmissuhteissa todella, todella tärkeitä. Ja hän puolustaa läheisiään kaikin tavoin, kaikin mahdollisilla tavoilla ja on valmis tekemään melkein mitäpä tahansa, jotta yhteenkuuluvuus läheisissä suhteissa säilyisi. Eli hänessä on semmoista, muistan, että Skorpionin kuitenkin vesimerkki, vaikkakin kiinteä merkki, niin vesimerkkinä se läheisyyden tunne on, tai se yhteenkuuluvuuden tunne on tietenkin tärkeää, mutta tässä voi olla semmoista jyrävää energiaa sitten, että ei anneta niin kuin toiselle osapuolelle vapautta ajatella toisin tai tuntea toisin. Että se on minusta, sun on pakko, koska mä tunnen näin, niin sunkin on pakko tuntea näin. Sitten tuo seuraava merkki, eli sellainen persona, jolla on skorppari aurinko ja jousimies kuu, niin hänen hän on elämän tarkoitusta tutkiva persona. Nyt oli taas vaikeaa saada maanantai-kankeutta, tai onkohan se tuo Uranus, joka tuolla oppositiossa sitten auringolle tällä hetkellä taivaalla haastetta tuo. Ja toisaalta se voi olla se Merkurius-Jupiter-oppositio, että tulee liian monta sanaa samanaikaisesti ulos. Mutta oikeasti tämä skorppari, jolla on kuu jousimiehen merkissä, niin hän on elämän tarkoitusta tutkiva persoona. Eli se jousimies kuu on sellainen, haluaa ymmärtää, haluaa tutkia asioita. Toki tuo skorpion ja aurinko haluaa myös tutkia, se haluaa mennä sen syvyyksiin, kun tuo jousimies kuu haluaa laajentaa sitä horisonttia ennen kaikkea.
Skorpionin auringolle tyypillinen perimmäisen totuuksien etsiminen, jousimiskuulle tyypilliset filosofiset ja eettiset teemat on hänelle todella, todella luontaisia. Ja tämä yksilö on aina etsimässä totuutta ihan joka puolelta. Hän kaivelee sieltä arkistoja ja hän kaivelee ehkä rantahiekkaa löytääkseen maan uumenista jonkun totuuden ja niin poispäin. Tai hän seikkailee sademetsissä löytääkseen ehkä sen alku alkuenergian tai jotain tällaista. Tämä tekee, ähm, tämän hän tekee kulkemalla omaa yksilöllistä tietä juurikin vaikkapa noiden mun äskeisten esimerkkien lailla. Kun hän on löytänyt päämääränsä, hänestä tulee alansa todellinen mestari, joka pyrkii sitten tarmokkaasti myös eteenpäin. Ja hänellä on aina semmoinen viesti kerrottavana muille. Jousimieskuu tekee tästä yksilöstä tekee levottoman persoonan. Jousimieskuu on aina levoton, haluaisi olla jossakin muualla, on kaukokaipuun tunnetta aika useinkin. Jos hän on matkalla, missä hän viihtyy todella hyvin, hän kaipaa kotiin. Jos hän on kotona, hän kaipaa muualle ja niin poispäin. Hän haluaa olla vapaa ja etsii aina virikkeitä ja uusia kokemuksia. Esimerkiksi niin kuin ihan sohvaperunana kotona löhöttely ei ole ehkä hänen mieleensä sit kuitenkaan. Hänen tutkiva mielensä ulottuu sekä syvälle että laajalle. Tässä juurikin tulee tämä Skorpionin ja Jousimiehen, jotka on niin erilaisia. Toinen porautuu syvälle ja toinen avartaa, niin tulee tämä yhdistelmä, eli kumpaakin tarvii tämä henkilö. Hän kyllästyy nopeasti pinnallisiin keskusteluihin, eikä ole kovinkaan harvinaista, että hän vastaa tällaisiin joko sarkasmilla tai jopa pilkallakin, alkaa ivailemaan näistä. Tällainen jousimieskuun omaava Skorpionin tunne-elämään toisinaan räikeää ja joskus myös etäistä. Eli hänellä on myös sellainen, jousimieshän kaipaa vapauden tunnetta, eli liian tiukat rajat voi olla haastavaa sitten hänelle. Pitää ottaa ne omakseen. Sitten kauriskuun omaava Skorpioni. Hän on hyvin kunnianhimoinen, mutta myös vaikeasti lähestyttävä persoona. Tällainen henkilö on suoraselkäinen, korkeita päämääriä tavoitteleva yksilö. Vakaumukseltaan ja suurelta ahkeruudeltaan hän voi saavuttaa, ahkeruudellaan hän voi saavuttaa suuria, eli hänellä on semmoinen tietty päämäärä, tietty vakaumus, tuonne haluan, tuonne päädyn myöskin. Ei juurikaan sellainen henkilö, joka jättäisi asioita puolitiehen, vaan ne viedään loppuun asti. Hänen energiastaan on kuitenkin aistittavassa jotain raskasta ja haudan vakavaa, eli siellä voidaan mennä sit otsarypyssä todella eteenpäin. Pyrkimyksiinsä hän keskittyy, tai silloin kun hän keskittyy pyrkimyksiinsä, hän voi sulkeutua täysin muiden ihmisten ulkopuolelle. Hän ei halua kuulla eikä nähdä mitään muuta. Tällainen kauriskuun omaava Skorpioni on luonteeltaan kuitenkin johtajatyyppinen. Hän ei pelkää vastuunottamista. Kauris uskaltaa ottaa vastuuta, Skorpioni myöskin, jotenka on aika luontaista, että hän johtavassa asemassa on tai jonkinlaisen ryhmän suuremman vastuun itselleen mielellään ottaa. Ja tällaisessa johtajuusasemassa hän on äärimmäisen luotettava ja johdonmukainen, mutta ehkä sen vaativuutensa vuoksi hän voi kuitenkin tulla alaistensa vihaamaksi johtajaksi. Eli hän on tosi ankara sit myöskin. Tuo kauriskuu ei pehmoile, eikä Skorpioni aurinko tietenkään myöskään. Skorpioni ja aurinko sitten taas, me katsotaan näistä kumpaakin merkkiä, niin voi tuntea empatiaa, mutta hän ei halua näyttää heikolta, ei missään nimessä. Se vaativuus on aika rankkaakin tuossa kombinaatiossa. Vaikka hän tuntee syvästi, hänen on vaikea ilmaista tunteitaan, eli sitä mitä mä juuri sanoin tuosta
skorpionimaisuudesta, että kyllä tuntee, ja kauriskuu itse asiassa, kyllähän kuu aina tuntee, mutta kauriin on todella, vaikeaa niin kuin päästää siitä kontrollista, että mä en hallitse tilannetta ja niin kauriskuullekin voisi tehdä, jos hän antaa niiden tunteiden levähtää, tuohon, eteensä. Elikkä sen takia on tärkeää hänelle itselleen tärkeää, että hän pitää ne jotenkin kasassa, tai itsensä kasassa. Sitten tälle yksilölle on tosi tyypillistä myös rakkausasioissa aluksi olla epäluuloinen ja tosi varautunut, mutta lujassa ja vahvassa suhteessa hän kuitenkin pystyy ajan myötä avautumaan. Mutta tämä on ehkä sellainen, niin kuin, joka järkeistää niitä tunteitaan ennen kaikkea ja sitten vasta myöhemmin pystyy avautumaan, sulaa itse asiassa. Tässä on semmoinen efekti, että hän sulaa niiden tunteiden kanssa, ei niinkään, että ne on niin kuin, avoimesti siinä läsnä aina aina läsnä, vaan siellä on sitä hitaasti etenemistä. Sitten voi olla oikeasti vasta muutaman vuoden päästä, että hän alkaa avautua tunteistaan. Todennäköisesti hän kuitenkin sitten sellaisen kumppanin on itselleen löytänyt, joka tämmöisen asian kanssa pärjäilee. Sitten me mennään tuonne toiseksi viimeisen, kuumerkin puolelle, eli me yhdistetään Skorpion ja Aurinko Vesimiehen merkissä vaikuttavaan kuuhun. Tämä on syvällisyytensä ja omaperäisyytensä vuoksi usein aika fiksukin persoona, tosin hieman ehkä dogmaattinen ja dogmaattinenkin, mutta ongelmanratkaisija kuitenkin. On aika semmoinen, voi olla semmoista nokkeluutta hänessä tuossa ongelmanratkaisussa. Nämä merkit on kummatkin kiinteitä merkkejä, muistetaan jälleen kerran se, ne on neliössä toisiinsa nuo merkit. Tuo vesimieskuun kyky nähdä asioita niin kuin etäältä, katsoa vähän linnun perspektiivistä, tuo sellaista uudenlaista näkemystä, se tuo vesimiesmäisyys tuo sitä omaperäisyyttä. Toki vesimiehenkin liittyy vähän semmoinen dogmaattisuus tai sellainen yhden ajatuksen fanaattinen seuraaminen, mutta tämä voi tuoda juurikin aika laajaakin katsantokantaa. Tällainen ihminen on yleensä älykäs ja syvällinen ihminen. Haasteeksi hänelle voi kuitenkin muodostua sitten hänen kovin vakiintunut fanaattinen ajattelutapa ja mielikuvituksen jäykkyys. Eli hän on päättänyt jonkun tietyn jutun, millä tavalla hän asiaa katsoo, niin sitten siitä on vaikeaa luopua siitä omasta periaatteestaan. Keskittynyt vaivannäkö ja päättäväisyys auttaa häntä kuitenkin saavuttamaan tavoitteensa, etenkin jos ne ei ole liian kunnianhimoisia. Tällainen persona tietää yleensä, mitä hän haluaa, ja hän on itsenäinen persona, omaa johdonmukaisen lähestymistavan. Ihmissuhteissaan hän on lojaali ja innostavakin kumppani. Semmoinen henkilökohtainen itsenäisyys on tälle vesimieskuun omaavalle skorpionille kuitenkin todella, todella tärkeää. Siksi liian takertuva kumppani ei sovi hänelle ei missään nimessä, vaikka hän vaatii ja tarvitseekin aitoa sitoutumista parisuhteessaan. Mutta semmoinen liimaantuva kumppani ei kuitenkaan hänelle sovi. Elikkä tämä ei kuitenkaan tarkoita tämä aito sitoutuminen sitä, että kaikkea tehtäisiin yhdessä, me tehtäisiin koko ajan käsi kädessä, vaan tarvitaan tällainen vesimieskuu ylipäätään tarvitsee sitä semmoista tunnetta, että hei, meillä on omia juttuja, me voidaan sitten kertoa niistä toisilleen, mutta meidän ei tarvitse koko ajan olla kuin paita ja peppu. Sellainen hänelle ei niinkään sovi. Sitten mennään viimeiseen kuumerkkiin, eli se on kalat merkiltään tietenkin, kun me aina tuosta oinaan merkistä aloitetaan, niin kalojen merkissä katsotaan tuota kuuta vielä. Eli tässä on 2 vesimerkkiä, aurinko skorpparin merkissä, kalojen merkissä kuu, niin tällainen henkilö, totta toki kun vesimerkkiä pukkaa kahdesti, niin on tunteikas ja kovin mielikuvituksellinen.
Hänen luonteensa vaihtelee, ehkä semmoisen aistillisuuden ja tahdonvoiman välillä. Se on vähän semmoista edestakaisin soutamista, huopaamista. Kalatkuu unohtaa herkästi itsensä unelmiin ja Skorpionin auringolla on taipumusta hautoa asioita. Yhdistettyä nämä voi johtaa ähm, liioiteltuihin odotuksiin, mikä puolestaan sit johtaa, turhautumiseen ja epävakauteen. Kalat-kuun omaava Skorpioni on herkkä ja varautunut, hän on ystävällinen persoona. Hän voi vaikuttaa paikoitellen levottomalta, eikä hän ole juurikaan koskaan täysin tyytyväinen. Elikkä semmoinen tyytymättömyys voi olla siellä kalvava energia hänen sisimmissään. Hän haaveilee kaiken lunastavasta rakkaudesta ja tämä jää usein kuitenkin vain ihanteeksi, minkä vuoksi hän voi sitten on rakkaudessa usein ailahtelevainen ja epäileväinen. Pinnalliset suhteet häntä eivät tietenkään ää, kiinnosta, eli ne ei tee oikeutta tälle herkälle ja syvälliselle yksilölle. Tarvii vahvan tunnesiteen ennen kaikkea tämä persoona. Tällaisia ovat erilaiset skorpionit riippuen siitä, missä hänen kuunsa sitten on, missä merkissä. Eli me saatiin kivasti tämä hoidettua pois alta ennen kuin tuo aurinko siirtyy sitten Jousimiehen merkkiin. Mä katsonkin sen pikaisesti nyt kalenteristani, milloinka se oli. Muistaakseni meillä on tuossa, juu, torstaina tapahtuu kello 21.56. Ei, ei vaan. Mikähän tuo mahtaa olla? Tsekataan vielä tuolta. Jos muun muassa torstaina on. Mikähän tuo mahtaa olla tuo mun keskiviikko? No ei ihan torstaina. Mennäänpä vielä. Tämä on tällaista hakuhommelia. Hakuhommelia. Kyllä. Vielä torstain puolella. Kyllä vaan. Aika myöhään torstaina tuo tapahtuu. Kellonaika taitaa olla oikea. Kello 21.56 tuo aurinko siirtyy todellakin. Toi on tarkempi kellonaika. Joo. Joo, niin siirtyy Jouskarin merkkiin, eli meillä on tässä nyt 3 päivää vielä tuota skorppari-energiaa. Ja me tullaan muuten puhumaan sitten tuosta Jouskarin merkistä keskiviikon lähetyksessä. Katsotaanpa nyt sitten, mitä on tulossa. Tulossa tapahtumia. Elikkä tuossa vielä lukee tämän viikon torstain, jolloin aurinko siirtyy tuonne Jousimiehen merkkiin, niin tuo Pluto-työpaja, se sopii juurikin. Me ollaan ennen kuin tuo Skorpparin merkki tällä hetkellä, aurinko jättää sen tänä vuonna Skorpparin merkin taaksensa, niin sitä ennen jo tuonne Skorpionin syvyyksiin katsotaan, eli sinne, mitä se Pluto transiittina meille aikoo sanoa. Siinä on nyt tuo ilmoittautumisaika kyllä jo ohi, mutta tuossa se vielä näköjään on. Sitten mä oon Hämeenlinnassa ja nyt tarvitsee taas katsoa tuonne kalenterin puolelle. Sinne on 9 päivää, eli se on ensi viikon keskiviikkona. Ensi viikon keskiviikkona ei siis tule olemaan lähetystä. Mä oon Hämeenlinnassa Artemis City Spaan 15-vuotissynttäreitä viettämässä. Kello 12 eteenpäin teen tulkintoja. Ja sitten mulle tulee olemaan joulukuun 12. päivä Helsingissä myös yksityisvastaanotto. Sinne voi jo ilmoittautua, jos haluaa kasvokkain olla mun kanssa ja saada tulkinnan Helsingissä siinä Pasilassa. Mun toimitila tällä hetkellä on, niin sinne voi ilmoittautua. Sitten katsellaan seuraavaksi ensi viikon, vaan keskiviikon tapahtumia tai lähetystä.
Silloin katsotaan, että kaikki lähetyksen ajastukset menee juuri niin kuin niiden pitää. Teen ne kaikessa rauhassa tänään. Juurikin tuon Merkurius Jupiter opposition kanssa, mutta mä tarkistan 5 kertaa, että asiat on niin kuin niiden pitäisi olla. Mutta me kurkataan oikeasti, katsotaan minkälaista energiaa tuo jousimiesaika meille tuo, minkälainen tyyppi jouskari ihmisenä on ja tällaisia asioita, mitä siihen Jousimiehen merkkiin liittyy. Ja sitten ehkä vinkkinä jo uusi kuu Jousimiehen merkissä tulee olemaan tuolla, tuolla viikon päästä, no melkein 2 viikon päästä sunnuntaina, eli 1. joulukuuta, mutta me kurkataan jo nyt tulevana lauantaina sen puolelle, sillä sitten meillä on seuraavan viikon lauantaina silloin, kun päivää ennen kuin uusi kuu Jousimiehen merkissä muodostuu, niin me kurkataan sitten perääntyvän Marsin puolelle, jotta siihenkin ehditään varautua jollakin tavalla. Tänään oli vähän ehkä, ei ohut, ei laimea, mutta ehkä katsojalukumäärältään pienehkö lähetys, koska tuo YouTube jäi nytten lähetyksen ulkopuolelle, mutta mä laitan tämän lähetyksen sinne, että siellä voi käydä katsomassa. Muuten YouTube-jutusta pitää vielä sanoa, käykää tilamassa mun kanava, sillä niin saatte taattua sen, että jatkan näitä lähetyksiä, pitkiä lähetyksiä. Sitten siellä YouTubessa kansi käydä siinä postaukset vai millä nimellä, mä katson vielä mikä sen nimi on. Joo, postaukset on sen nimi. Postausosiossa, sinne mä laitan aina välillä kyselyjä, jotka on aika mielenkiintoisia, liittyy astrologiaan. Keksin aina uusia juttuja, mitä mä sinne laitan. Se on ihan kivaa, kun te olette, aika moni on niitä lähtenyt jo täyttämään. Mielelläni sinne lisää niitä keksin, kunhan te olette aktiivisia ja vastaatte niihin. Ehkä sieltä sit opitaan myös jotakin matkan varrella ja mä varmaan tuon niitä teemoja joskus tänne sitten myös esille mitä niistä vastauksista on löytynyt. Ja käy hei tilaamassa todellakin mun YouTube-kanava näillä puheilla. Mä sanoisin, että me nähdään toisemme seuraavan kerran keskiviikkona juurikin tuon aurinko Jousimiehen merkin teemoissa kello 10. Kiitos, että olitte mukana ja toivotaan, että saadaan nuo YouTubelaisetkin katsomaan tätä sitten jälkikäteen. Tehkää itsellenne oikein mukava viikon alku ja me nähdään sitten keskiviikkona. Kiitos, että olitte mukana. Moikka! Moi moi!